Tämä on heidän tehtävänsä, kun tulee metsäpaloja alueita, minne ei helinautolla pääse, niin Rajavartiolaitos tulee paikan päälle ja sammuttaa ne kantamallaan vedellä. Sanoin, se ei näytä kummoiselta tuo vesimäärä, mutta vesimäärä on valtava. Se tähden myös Instagramissa, joten ottakaa ihmeessä seurantaa Jani. Joonatan Tolkki, puolella tietysti myös Suomen ruotsalainen vesivetoheitinen palvelija ja nykyinen Moilanssin alueen supermies Joonatan. Ei ennätä hypätä aaltoihin, murskuihin tai leikkipuistoihin riippuen siitä, missä häntä juuri sillä hetkellä tarvitaan. Tällä hetkellä Joonatan hyppää tuonne avolavan katolle pinta pelastamaan ja vilssaamaan sinne merihätään joutumatta myös. Sami Kollila ensihoitaja, Erikson vanhin, henkilökanavassa sanottuna kokeneen espoolainen mäenkieltä puhuva konkari, pitää tällä hetkellä etävastaanottoa Helsinki-Vantaan tukikohdassa. Ehtimäs pelastaa ihmisen uralla myös Karibialla, mutta Suomen sameat meret vetivät kuitenkin kuulemma voiton Espoolaisen tuttuun turvallisen valtion lentolaivueeseen. Ja herrat kertovat, että enimmillään 20 matkustajaa. Varustuksessa on lääkintä- ja meripelastusvarustus, pimeänäkölaitteet, lämpökamera, etsintätutka ja valonheitin, 2 pelastuskinssia sekä metsäsammutusvälineistä. Ja hyvä yleisö, Rajavartiolaitoksen partiolentolaiva Super Crewman Super Crew. Ja nyt kannattaa heille vilkuttaa, kun he tulevat siihen moikkaamaan. He nimittäin näkevät teidät aivan varmasti.